Päivää vaan kaikille ja täällä sitä oleskellaan ja täällä ollaan laitettu jo. Täällä on laitettu hommat pyörimään justiin ja tuolta ei vettä tuu, tuolta koittaa, niin se ei valuta toi. Kaikki toimii loistavasti täältä. Että käydään kattoon täältä muualta. Mitä täällä tapahtuu täällä? Täällä tuli justiin meikäläiselle vaahtokahvit. Vaahtokahvit tuli justiin siitä, nyt se voi napata pois päältä ja ottaa ton pois tuolta ton, ettei sitten luikahda vedet lattialle tai vedet tonne, vedet pöydälle, niin voi ottaa pois. Näin. Nyt voi tota maistaa tosta tota vaahtoa tosta. Ai mikä vaahto. Nyt mennään tämän vaahdon kanssa eteenpäin tästä ja tarvitaanko me lippistä, kun hetken istutaan tuolla. Kun hetken voisi istahtaa tuossa parvekkeella. Parvekkeella vaan. Tarvisko aurinko? Mä en tiedä, tarvinko mä nyt aurinkon asiaa, mutta katsotaan nyt sit, jos tarvitsee ottaa arskat mukaan, mutta voisi laittaa tännekin tuuletuksen hetkeksi päälle. Ja silleesti. Näin. Joo, ihan 5/5 ja kaikki on ihan 5/5, kun tästä vielä päästään parvekkeelle sitten tähän hetkeksi istahtaa, niin joo. Niin oli täällä sitten, mä en puhunut tästä aikaisemmin teille. Oli täällä tällainen, mitä mä sain lahjoituksena just näitä taas pitkästä aikaa. Näitä. Chili kurkkuviipaleita sain viime, on maistellut näitä. Nyt mun on uudestaan näitä. On pitkään aikaan näitä maistellut, ne oli hyviä. Ne oli ihan loistavan makuisia, noi kurkkuviipaleet. Kurkkuviipaleet. Oli loistokkaan makuisia kurkkuviipaleet, niin niitä on sitten mukava maistella sitten. Niitä sitten on. Mutta joo, sellaista. Kyllä se tästä. Ja nyt maistellaan vähän kahvia. Minkälaista vaahtokahvia täällä nyt tällä hetkellä meikäläisellä on? Kyllä tää maistuu. Kunnon, tässä maistuu se kookos. Kunnon kookos flavor coffee. On loistava kookoskahvi. Voin sanoa, että on kyllä niin 5/5 tää kookoskahvi, että ei voi muuta sanoa. Menee jatkoon, kookoskahvi menee jatkoon. Ostan kyllä vielä toisenkin kerran kookoskahvia, että onneksi mulla on toinen patruuna, tai toinen 10 patruunan. Toi tuupi on vielä kookoskahvia, semmonen 10 kappaleen tuupi, että no hätä. Ai että on niin raikas kahvi. Ei voi muuta sanoa, kun kahvi on 5/5, ehdottomasti on kahvi. Kahvi on niinku niin hyvä kuin olla ja osaa, toi kahvi on hyvä ja pyykit lähti justiin rullaamaan, mulla on koneellinen pyykkiä, pitkästä aikaa mä pesen pyykkiä, kun mä huomasin, että mulla on niin paljon pyykkiä pesemättä, että pitäisi pestä pyykkiäkin taas, että pyykkiäkin on pesemättä jonkun verran. Että sellaista, että sais vähän pyykkiä pesästumaan, niin menee mukavasti. Ja noihin mä laitoin vettä, Noihin on laitettu vettä aika mukavasti. Niin ne tulee sieltä. Noi tulee ihan mukavasti tuolta.
Ja silleesti. Joo, mitäs tässä mukavampaa istua tässä, nyt tässä hetken tässä parvekkeella jo. Ootella, kun pyykit, ootella, että mä saan pyykit kuivuun sitten, niin saan ne luikauksen kuivuun noi pyykit. Pyykit tulee mukavasti, kuivuu pyykit sitten, niin mikä sen mukavampaa. Ja mä vein tuossa roskapussin pois, sit mä vein lasit pois, eli mä vein lasitavaraa pois. Lasit vei erikseen lasipönttöön, sit mä vein roskapöntön pois, tai roskapussin pois. Näin. Näin se menee. Joo. Tältä se nyt näyttää melkein päivään asti. Tää meikäläisen systeemi tässä. Ei se vielä pahasti näytä, mutta pikkuhiljaa. Kyllä se viikon aikana on jo aika rauheasti tullut viikon jälkeen. Mutta katsotaan nyt tässä muutama päivä ensiksi, miten se kehittyy. Miten se kehittyy? Kun ei ole kahteen päivään kohta ajanut tätä. Yli puolitoista päivää ajamatta, naamaa ajamatta puolitoista päivää, niin kyllä se katsotaan nyt, miten se kehittyy sitten. Sellaista. Ja tää vaan rouhentuu, tämä pullasuti rouhentuu vaan tässä, että pikkunen pullasuti rouhentuu. Ja sellaista. Mutta joo, semmoista, että katsotaan nyt missä vaiheessa se parta on sitten semmoinen taas semmoinen kauhea pehko tässä, semmoinen hyrveä pehko, missä vaiheessa se on. Ja sitten katsotaan sen jälkeen, että miten se sen voi, se voi leikata sitten, se voi siitä sitten pistää matalaksi, mutta se on kokeilu nyt aluksi. Ja sellaista. Kyllä se tästä mukavasti menee tääkin päivä tossa, että mennyt ihan mukavasti. Tässä juodaan tällaisia herkkuja vaan naamariin. En olisi kuvitellutkaan, että meikäläisellä on tommonen herkku Nespresso-keitin, mikä niinku tota, niinku, mikä keittää tollaisia herkkukahveja. En olisi kuvitellut, että meikäläisellä semmonen on. Näin se vaan menee. Siihen aikaan, kun se oli, onneksi oli, silloin kun se tuli, niin se tuli oli tarjouksessa ja kyllä meikäläinen, niin kuin, kiitos vaan tota, sille myyjälle, joka puhui meikäläisen pyöryksiin keittimästä, että kannattaa hommata. Ja oli niin hyvä, että se puhui meikäläisen pyöryksiin. Ja mä oon ikinä päässyt maistelemaan mitään kultaista karamellia tai kookoskahvia tai mitään muitakaan makuja, niin en olisi päässyt maistelemaan mitään erikoisia makuja, jos ei tota, ja kunnon vaahtokahveja, jos ei olisi puhuttu meikäläistä pyöryksiin tuolla kahvinkeittimelle. Tai kahvinkeitintä pyöryksiin meikäläistä puhuttuna. Ai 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 ai. Kyllä, ei näistä kahveista, maha ei pyörähdä näistä kahveista rullalle, vaan tekee hyvää noi kahvit tekee meikäläiselle. Mutta joo. Ahaa, tuli vaan viesti, että mä sain justiin viestin tossa, ei millään pahalla, mutta toi sun uusi jääkaappi on se merkki, Point, on kiinalainen halpa merkki, joka ei tuu kestämään, ja eli sait halpaa kiinalaista muovikrääsää, laita isännöitsijälle viestiä, että vaihtaa laadukkaampaan merkkiin, toi uusi ei, jääkaappi ei kau... Ei pitkään kestä. No sitten se ei kestä pitkään. Sitten jos ei se kestä pitkään, niin sitten sanotaan, että nyt meni jääkaappia. Siinä pitäisi olla 5 vuoden takuu tuossa jääkaapissa. Ajatakaa 5 vuoden takuu. Jos se 5 vuoden aikana menee, niin se menee sitten takuuseen. Jos se 5 vuoden aikana menee ton jääkaappi, niin menee sitten takuuseen.
Että näin. Se on varmaan hommas kaikista halvimman jääkaapin, mitä Powerilta löytyy. Mutta uusi, mikä uusi, ja toivottavasti se kestää sen aikaa, kun se kestää. Ja sit jos se menee, niin se menee sitten. Sitten katsotaan, kuka hommaa seuraavaksi. Kuka sitten hommaa jääkaapin, jos se uusi menee sitten. Sitten kun se menee, niin katsotaan, kuka hommaa uuden sitten sen jälkeen. Näin. Että näin. Kun mä en tiedä noista jääkaapeissa sen ihmeempää sitten. Näin. Mutta katsotaan. Onneksi on jos se nyt 5 vuotta kestäisi, niin se olisi ihan hyvä, että se kestäisi ainakin sen, että jos se leviää, niin se saisi levitä sitten 5 vuoden aikana. Mutta jos se yli 5 vuottakin kestää, niin se on hyvä juttu. Jos siinä on 5 vuoden takuu, niin toivottavasti se kestää sen, että se, jos se leviää, niin menee sen takuun piirissä. Et nyt kun tästä 5 vuotta eteenpäin, niin jos se siinä aikana leviää, niin se on hyvä. Alle 5 vuotta, niin sit jos se leviää, niin se on hyvä, niin menee takuun piikkiin. Että näin. Mutta jos se yli 5 vuottakin kestää, niin se on ihme sitten. Katsotaan. Joo, Point, joku uusi merkki on, toi joku kiinalainen uusi merkki on Point. Mä en tiedä siitä merkistä, mitä mä en ole ikinä edes kuullutkaan. Tosta Point, jääkaappipakastin yhdistelmästä, mä en ole kuullutkaan mistään Point. Mä en tiedä, mitä niitä merkkejä sitten, jääkaappimerkkejä on sitten. Onko niitä Siemens? No Helkama oli suomalainen, mutta mitä muita niitä merkkejä on? Mä en tiedä. Mä voisin tähän väliin nyt, vaikka kun mun on tää puhelin tässä mukana, niin jääkaappi. Merkit. Wirtlud. Liepeher. Bosch. Boschin mä tiedän kyllä. Miele. Upo. Upon tiedän. Klinkistä mä en tiedä. AEG mä tiedän. LG mä tiedän. Upon mä tiedän. Samsung on. Electroluxin mä tiedän ainakin. Wirtlud, en tiedä, LG, Samsung, Electrolux, Bosch, Series 4, Miele, siinä oli Miele. Mä en oo kuullutkaan mistään tommosta Liepherre, mikähän Liepherre on sitten. No se maksaakin 2899 euroa. Sitten toi Weekly Blood 399. Että sellaista. Tunnettu ja jääkaappi valmistaja on AEG, Bosch, Electrolux, Gorenle, Grem, Rundig, LG, Liepherb, Miele, Point, Rosenlew, Samsung, Skando, Mystic, Cinch, Siemens, Sims, Smeg, Upo ja siinä on ne jääkaappimerkit. Että sellainen. No Upo ja toi LG mä tiedän, Electroluxin mä tiedän. Bosch, mä oon kuullut Electroluxin ja ton LG mä oon tiedän aika lailla. Upo. Mut en oikein muista tiedä yhtään mitään. Että sellaista. Mutta joo. Ei muuta kuin meikäläinen lähtee katsomaan tosta nyt, että tuleeko vettä lattialle vai pysyykö liitokset paikallaan. Vai onko se liitos huonosti. Niin ettei tule vettä lattia, niin käydään tarkistamaan ja laitetaan teille videoa tulemaan, niin semmoista tällä kertaa. Ei muuta kuin oikein mukavaa päivän jatkoa kaikille. Näihin kuviin ja tunnelmiin kahvia naamariin 5/5. No niin, mennään katsomaan sitten, että mitäs täällä tapahtuu. Tossa on aika vielä ja
ei mitään hätää, homma on suorassa. Kaikki meni nappiin. Ei vuora, ei. Ei vuora, ei. Ei vuora ollenkaan, niin kaikki on nappiin meni. Kaikki laitto meni nappiin, niin ei vuora mitään. Joo, tyytyväinen on. Ei muuta kuin nyt vaan videot purkkiin ja sellaista. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille. Kyllä se tästä. Joo, ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Joo, morjesta vaan kaikille ja iltapäivää. Ja mä taas täydyt tähän hetkeksi. Tässä on pieniluontoista asiaa, tässä on pikkusta asiaa. Kun mä saan tämän kolmialan tähän pysymään tässä näppärästi. Niin, eli mä esittelen tässä nytten, mä just katon tosta, eli tämmöistä pientä luontoista asiaa. Te muistatte tän meikäläisen lippiksen, tän lintulippiksen pelkästään. Mutta tää on tämmönen niinku kokeilu, tää on kokeilujuttu, mitä mieltä te olette tällaisesta lippiksestä, että kun on, että on pelkkä lintulippis, missä ei ole mitään muuta kuin lintu. Mitä jos sitten lippiksessä olisi näin, että on sama lippis, missä on toi lintu, mutta siinä lukeekin Niilo 22 tuossa tollain näppärästi, että lukee toi Niilo 22, niin tää on tämmönen testilippis, että onko tämä hyvä tällainen, että jos tää on hyvä, niin voidaan yrittää järjestää tää tonne fanikauppaan, että lippiksiä saisi tälläinkin sit, jos haluaa tälläinkin lippiksen, että olisi tällainenkin lippis, että on Niilo 22 nimellä varustettu lintulippis, niin kyselen vähän, että onko hyvä, kumpi on parempi, onko molemmat, että halutaan tämmöinen lippis, ja että haluaisi tällaisen lippiksen, missä lukee toi Niilo 22 tuolla hienosti tuo käden alla tollain näppärästi. Niin kun tässä ei lue, niin tässä lukee, niin tää on tämmöinen testi, että jos ihmiset tykkää, niin mä yritän saada, laitetaan järjestyyn, että fanituotteina saisi tällaistakin sitten tuolta fanikaupasta, niin voisi olla vähän halukkaille muillekin, missä Niilo 22 nimikin on tuossa lippiksessä. Ei on nime, on nimi ja kaksi erilaista, niin vähän haiskellaan kuulumisia, että onko hyvä tuote vai eikö ole hyvä. Että onko se hyvä, että siinä on nimi vai onko se perinteinen parempi sitten, mutta että molemmat on ihan jees. Ja toi nimi, mä ite tykkään kans, että tossa on nyt toi nimikin tuolla tollain hienosti toi nimi tuo näppärästi. Tykkään molemmista lippiksistä. Mut joo, tämmöstä. Niin laitetaan sitten sinne, että jos saadaan tuotteita sinne fanipuolelle sitten. Mut joo, tämmönen pieni kyselypoikainen. Joo, tämmöstä. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän. Yeah.